danger are raging around us. Overwhelming forces of darkness assail. Still in the night sea advancing. Suomi on itsenäinen maa ja sillä on Suomi-venäjä tulli. Mutta noin 100 vuotta sitten Suomessa ei ollut Suomi-venäjä tulleja. Miten se raja järjestettiin? Elokuva Raja 1918 esittelee osa Suomen historiaa. Valmistajat ovat Suomi ja Venäjä. Ohjaaja on Lauri Törhönen. Julkaisuvuosi on 2007 ja yleisö oli 78 000 suomalaiset. Elokuvassa ovat suomalaiset ja venäläiset näyttelijät. Vuonna 1917 Suomi itsenäistyi. Sen jälkeen sisällissota aloitti Suomessa. Suomalaiset erosivat. Valkoiset puolustivat hallitus ja punaiset halusivat vallankumousta. Sodassa kuoli noin 35 000 suomalaista. Päähenkilö on kapteeni Karl von Müntz. Hän on aristokraatti ja hän on valkoinen. Kapteeni on hyvännäköinen. Hän myös rakastaa naisia. Hänen täytyy järjestää ensimmäistä Venäjä-Suomi-rajaa. Miksi Suomi tarvitsee rajaa? Ensiksi, koska Suomi itsenäistyi Venäjältä. Toiseksi, koska sekä Suomessa että Venäjällä sisällissodat tapahtuivat. Mutta alusta lähtien oli vaikea luoda rajoja, koska monen vuoden aikana venäläiset ja suomalaiset asuivat kuin veljet ja voivat matkustaa vapaasti Venäjältä Suomeen ja takaisin. Lisäksi monta venäläiset pakolaiset kuitenkin yrittivät sisään. Siis joskus suomalaiset sotilaat täytyi jopa ampua hänet. Rajalla kapteeni rakastui naista opettajaan. Mutta opettajalla oli hänen oma salaisuuksia. Hän ei uskonut mitään rajoihin ja hallituksiin. Hän halusi apua kaikille, valkoisille, punaisille ja venäläisille. Siksi hän salaa apui punaiselle henkilölle, joka on hallituksen vihollinen. Näin hän oli maanpetturi ja vihollinen kapteenille. Mutta kapteeni ja toiset eivät tiennyt tästä, koska se oli salaisuus. Sota jatkui edelleen ja pian heidän rakkaus tuli tragedia sisällissodan takia. Elokuva näyttää, miten Suomi itsenäistyi Venäjästä ja miten ensimmäinen raja oli rakentunut. Se myös näyttää, miten sisällissota hajoaa ihmiset, veljet, rakastajat ja kansat. Esimerkiksi se hajosi suomalaiset ja venäläiset. Minä pääsin katsoa sen elokuvan, koska toiset ihmiset suosittelivat sen minulle. Minä valitsin tämän julkaisun,
koska se selittää suomalaisen historian ja auttaa ymmärtämään Suomea. Huono puoli on, että ehkä on vaikea löytää sen elokuvan netistä. Julkaisun hyvät puolet ovat, että se näyttää eri ihmistyyppiä ja ihmissuhteet, jotka tapahtuivat 100 vuotta sitten Suomessa. Toiseksi se näyttää hyvin, miten sota hajoaa ihmiset. Lisäksi historialliset puvustukset ovat hyviä ja laadukkaita. Lopulta päähenkilö on komea. Minä annan 4 arvosanaa julkaisulle. Mielestäni ohjaajan työ ja skenaario ovat tyydyttävää. Elokuva näyttää historiallinen epokki hyvin, mutta ajattelen, että näytteleminen voi olla parempi ja hahmot voi olla mielenkiintoisempia.